Moro taas kaikille katsojille, se on Jere täällä. Ja tällä kertaa on tämmönen vähän erikoisempi video tai mitä nyt sanois. Mua ärsyttää vähän tää tettijuttu. Tiedätte varmaan kaikki, jotka on käynyt niinkun harjoittelemassa, että minkälaista on olla töissä. Tai semmoista niinku tetti, työelämään tutustuminen. Ja sitten se niinku joillakin, jotka on vielä ala-asteella tai sitten seiskalla, niin teillä tulee myös olemaan tämä ja saattaa myös ärsyttää, mutta ei kaikilla kuitenkaan ärsytä, mutta mua vähän ärsyttää se sillä tavalla, että jos sulla on niinku viikkoaikaa hakea tettipaikkaa, niin sitten joka päivä koko ajan tulee silleen: hei, pitäisikö sun nyt soittaa sinne jonnekin kauppaan, että pääsetkö sä sinne töihin? Hei, haloo, eikö sun pitäis nyt soittaa? Hei, jätä nyt ne läksyt pois, sun pitää nyt keskittyä siihen tettiin. No niin, Jere. Jere, nyt sä vasta tulit. Meidän pitää katsoa sitä tettipaikkaa. Kyllä minä tein sen, mut kun mulla ei ole aikaa ainoastaan siihen, mun pitää tehdä läksyt ja tehdä muutakin kuvan. No niin, nyt se tettipaikkaa, nyt pitää tettipaikkaa, nyt en mä voi sekunnissa tehdä kaikkea, mun pitää myös tehdä kaikki kotityöt ja siivoa oma huone, että mä saan edes jotain viikkistä. En mä voi koko ajan sille. No niin, tettipaikkaa, oh, mä menen varmaan, mä soitan tohon, joo, mä lähden sähköpostiin, joo, totta kai. Mut kun ei mulla ole aikaa aina siihen, mulla ei ole aikaa. Ymmärtäkää, aikaa. Mulla ei ole aikaa siihen. Ei ole aikaa. Et koko ajan pitää jankuttaa sitä, että miksi sä et ole hakenut tettipaikkaa. Sä et tuu varmaan ikinä pääse mihinkään työhön, jos sä et harjoittele missään sitä, että minkälaista on olla töissä. Mut kun ei kaikilla ole aikaa ainoastaan siihen. Ok, mä yritän soittaa johonkin. Sitten on kuitenkin silleen, ei mä ole tettipaikkaa. Mut ne, jotka asuu jossain maalla tai silleen, että siellä ei ole hirveästi ihmisiä, niin teille ei ole mitään. Että mä vaan tarkoitan niitä, jotka asuu jossain kaupungeissa ja on hirveästi ihmisiä. Ja se on se yksi syy, minkä takia välillä ei jopa saa. Sitten pitää niinku koko ajan soitella edes takas jonnekin ja pyytää, että voiko tänne tulla tettipaikka. Mulla olisi nyt tetty. Mulla olisi nyt tämmönen tettihakemus menossa, että mä oon siis Jere ja mä teen videoita YouTubeen, harrastan lätkää ja asun, miksi? Mä oon koulussa 8. luokalla, mutta silleen. Mut kun en mä jaksa koko ajan selittää itsestäni kaikkea ja sitten jonnekin. Mä mietin, menisinkö mä johonkin GameStopiin töihin. Koska mä menen johonkin ruokakauppaan, ne on kaikki ihan niinku, kaikki on varattu melkein. Mitä nyt sanois, riippuu aina siitä, missä ne on. Koska siellä ei tarvi kuin hirveästi kuin järjestellä tavaroita ja siirtää ne sinne hyllylle. Ja silleen, niin varmaan sen takia kaikki jopa menee semmoiseen. Varmaan GameStop on ainoa, mihin mä varmaan ehkä menis. Joo. Sitten mulle valitetaan, jos mä en uskalla soittaa, koska mä en oo hirveesti semmonen ihminen, joka uskaltaa niinku soittaa jonnekin semmoisiin paikkoihin, minne ei ole niinku ennen soittanut ollenkaan. Niin nyt on semmonen. Mutta nyt joku on silleen, että oot sä niin looseri, että sä et pysty niinku yhtä asiaa hoittamaan sille ihan kunnolla. Niinku nykyään ne, jotka on töissä, niin on tehnyt sen monta kertaa. Mut kun ei kaikilla ole sitä rohkeutta. Mutta mulla on kuitenkin vanhemmat, jotka sitten auttaa mua siinä. Ja silleen. Mutta lopetetaan tää valittaminen. Mutta kuitenkin tykkää, jos pidit videosta ja oot samaa mieltä, että se on ärsyttävää, kun koko ajan pitää jonnekin soittaa ja kertoa itsestään ja silleen. Ja sit koko ajan joku muistuttaa, että no niin, soitapa sinne, että pääseekö sinne tettiin. Ja sitten kommenttia saa lähettää tonne alas, jos on kysyttävää.
jos on kysyttävää tai muuta kerrottavaa. Ja tilaa kanava, jos et ole tilannut mun kanavaa. Paina kellonappia tilausnapin vierestä, niin sulle tulee ilmoitus, milloin mulla tulee... uusi video. Se on mun puolesta. Morjens. Oho, en mä uskalla lyödä tähän uuteen kännykkään.